Moro moro! Dave tässä ja ensimmäistä videoa kanavalle Day Channel Finland. Videon aiheena olisi keskustella DJ-ammattiin oleellisesti kuuluvasta asiasta, eli asiakkaista. Ja tarkkaan ottaen sellaista asiakkaista, jotka tulee DJ-kopille juttulle ja juttelee DJin kanssa. Yleensä asiakkaiden kanssa sujuu hyvin ja kaikki on tyytyväisiä, mutta joukkoon mahtuu välillä käytöksen kukkasia ja ketutuksen maksimus murhamus ihmisiä, jotka tulee tuossa baariin ja haluaa sitten purkaa sen turhautuminsa johonkin, ja DJ on hyvä uhri, johonka purkaa se alkuillan tai päivän vitutukset. Ja negatiivisia asioita kaikki ei ole. On negatiivisia ja positiivisia ja välillä hauskojakin asiakkaita. Mutta tässä muutama. Jos joku on pystynyt nämä kaikki välttää, niin on kyllä todennäköisesti ollut tyhjässä parissa. Mutta otetaan ensimmäisenä listalle vaikka valittajat. Ei varmaan yhtään iltaa tule, että ei ole yhtään valittajaa. Et aina on joku, jollekka ei musiikki kelpaa tai jolla ei ole oikeasti kivaa. Ja sen takia tulee valittaa, että joku on väärin. Varmaan baareissa enemmän esiintyy kuin yökerhopuolella, koska musiikkiskaala on baarissa paljon laajempi. Ja asiakaskunta on ihan haarukalaudesta laitaan. Ja tämän takia varmaan enemmän valittamista esiintyy nimenomaan baareissa. Ja sekin vielä baarihommiin, että yläkerhoissa enemmän musiikkilinja on vakio. Eli ei tule niin paljon porkku toivoon jotain rockia, koska ne tietää valmiiksi, että sitä ei siinä baarissa soiteta ja that's it. Tai yläkerhossa. Valittaja on yleensä sellainen henkilö, joka tulee vaan DJ-kopille ja alkaa saman tien heittää, että vittu paskaa, vittu täysin tämmöistä paskaa. Ja siis kaikkia ei voi yksinkertaisesti miellyttää samaan aikaan. Paitsi jos oikeesti baari on täynnä tiettyä ja samaa asiakasryhmää ja kohderyhmää, jos on baari täynnä 18-vuotiaita ja soittaa niille Animalsia, niin todennäköisesti kaikilla on kivaa. Okei. Mutta sekään ei ole ihan mustavalkoista, koska myös samanikäisillä totta kai eri musiikkimakuja. Ja siitä voisi keskustella tosta asiasta tai puhua tosta niin sanotusta tää on paskaa musiikkia tyyppi. Mikä on paskaa musiikkia? Paskaa musiikkia mun mielestä ei ole olemassa. Paska musiikki, siis porukka, jos tulee musiikkia, mistä ne ei pidä, niin ne leimaa, että tää on paskaa. Okei, ne on niiden mielestä, se on niiden mielestä paskaa. Okei, mutta se ei tee sitä paskaa musiikkia. Yleisesti paskaa musiikkia. Koska ihan hauskaa nähdä ihmisiä, jotka tulee koppiin ja sanotaan, että tuo on ihan paskaa musiikkia. Miksi soitat tällaista? Mun ei tarvitse osoittaa kun lattiaa kohti ja sanoo, että ilmeisesti tää ei ole kauhean paskaa, koska mun mielestä tää on hyvä. Mutta nää on näitä. Palautetta pitää saada, totta kai. Ja porukka on maksanut siitä, että tulee sinne baariin yleensä, ja ne haluaa myös rahoilleen vastinetta. Ja pitää hauskaa ja haluaa omaa musiikkinsa, totta kai, ihan ymmärrettä. Mutta ei siitä sen enempää. Otetaan seuraavana listalla neuvoja. Nämä on semmonen asiakasryhmä,
joka ei varsinaisesti tule valittaa sinne DJ-kopille, vaan lähinnä tulee ilmoittamaan, että jos sä tekisit näin, niin asiat menis paremmin. Okei. No, okei. Että jos sä soittaisit tällaista musiikkia, niin varmaan olisi lattia täällä. Okei. Hyvä, että sä olet ennustaja ja sä tiedät, että tää biisi toimii aivan varmasti. Okei, totta kai. On tiettyjä biisejä, jotka toimii aina. Totta kai. Jos sä oot kauan käynyt siinä baarissa, niin sä tiedät. Totta kai. Tämmöstä porukkaa, nää tykkää tästä biisistä varmasti. Okei. Ei siinä mitään. Mutta sitten ihmisiä, jotka tulee niinku sanoon, että jos sä tekisit näin, niin se asiat menis paremmin ja sä olisit parempi DJ, jos sä tekisit näin. Jos mä oon nyt 5 vuotta soittanut, joka ei ole hirveän kauan kuitenkaan, mutta tavallaan oman näköinen tyyli ja omanlainen tyyli tullut soittamiseen ja oppinut lukemaan sitä yleisöä. Niin sitten asiakas, jolla kokemusta nolla, paitsi kaljan juomisesta ja baarissa käymisestä, niin tulee sanomaan, että teen näin, niin asiat menee paremmin. Okei. No, palautetta totta kai. Palaute on aina tervetullut. Totta kai. Aina palautetta saa antaa. Se on aina hyvä. Rakentava palaute on aina hyvä. Mutta heti ruvetaan neuvoon, että ei voi niin luoteta siihen DJ:n ammattitaitoon, että kyseenalaistetaan se. Ja sanotaan, että jos sä nyt tekisit kuitenkin näin, niin hommat menis paremmin ja kaikilla olisi enemmän hauskaa. Okei, miksei? Se saattaa olla oikeassa. En väitä, että kaikki neuvot olisi ihan diibadaabaa ja tuolta sisään ja tuolta ulos. Mutta miettikää nyt kuitenkin, että ne ihmiset tekee sitä ammatikseen tai kakkosammatikseen, mutta kuitenkin saa rahaa siitä mitä ne tekee, niin mä uskon, että ne tietää mitä ne tekee. Ja ei saa mennä liikaa neuvoon, koska ei semmonen niinku, ei se ole mistään kotosi. Niinku, annetaan niitten tehdä työ ja mennään toivon biisejä, se on ihan hieno homma. Ja se, että voidaan mennä sanoa, että hei tää saatais toimia, eikä vaan sillä lailla, että hei, tiiäksä, jos soitat työn tää on tosi hyvä, niinku älä tee noin, äläkä tee näin, äläkä tee noin, vaan sillä lailla. Jos homma toimii ja porukka on kiva, niin se on ihan turhaa. Mitä sinne mennään? Ei, ihan turhaa. Ja kuten sanoin, niin hyviäkin neuvoja tulee. Kyllä. Että jos joku sanoo, että soita tää biisi, se täkkää itse. Aivan, tää on selvetin hyvä tähän väliin. Niin semmoiset totta kai. Mutta sitten semmoiset neuvot, että tavallaan kyseenalaistetaan, että miten sä sen rakennat sen illan tai mitä sä soitat, että soitan enemmän rockia ja soitan enemmän tätä ja mä tekisin näin, jos mä en sää ja tälleen. Ei, mun mielestä voisi jättää tulee. Näitä tulee, kuuluu ammattiin, kuuluu hommiin. Nyt vaan, haluan vaan listata vähän, että minkälaisia on, en mitenkään sano, että olisi paha tai huono asia. Mutta välillä, miettikää mitä mettässä. Seuraavan listalla voisi ottaa hauskat biisien toivojat. Tai ei niinkään toivojat, vaan ne biisit mitä ne toivoo. Ja miten ne toivoo. Esimerkkinä, että ihminen tulee siihen kopille tai siihen DJ-pöydän luokse. Ja on sillä että joo, että soita se biisi se meni silleen sillä okei. Nyt ei ihan auennut vielä. Että jos jotain pikkuvinkkiä. No en muista kyllä yhtään sen esittäjän nimeä, enkä muista kyllä, en kyllä biisiäkään, mutta sillä ja niin, mutta sen verran mä muistan, että siinä musiikkivideossa oli niin kuin
Ja siinä biisissä, että sen verran muista, että jätkää räppäs ja muija laulu. 90% 90-luvun Eurodance-biiseistä. Mikä laitetaan? Joo, eli tollanen, että mies räppää nainen laulaa, ei. 90% Eurodance-biiseistä, niin sen ei hirveästi. Ja sitten ja sitten tämmönen niin kuin, ei niinkään hauska asia, mutta semmonen perus homma kuitenkin noissa joskus tulee, että joku tulee siihen kokille, että hei DJ, että soita jotain hyvää musiikkia. Tulee okei, hyvää musiikkia. Onko olemassa tämmöistä universaalia? Hyvä musiikki, tämä on hyvä musiikki, okei. Ei ole olemassa tällaista hyvä musiikki ja viivan alle sitten biisejä. Koska makuasioita, se on makuasia. Ei voi tietää, että okei. Totta kai on hyviä biisejä, joo. Ja pitää osata lukea sitä asiakasta, totta kai. Eli luetaan sitä asiakasta ja katsotaan, että minkälainen. Että toi voi tykätä jostain Cheekistä, tai toi voi tykätä jostain Eurodanceista, toi voi tykätä rockista, se on rokastavan näköinen, toi voi tykätä semmoista. Okei. Joo, mutta sitten jos ei oikein se aukee, että minkälainen tyyppi tää on, niin sitten kysytään, että anna vähän suuntaa, että minkä tyylistä. No, kyllä sun pitäisi tietää, sä oot DJ. Joo, okei, olen DJ, mutta en ole mikään ihmistutkija sillä, että tykkäät punaisesta ja sun lempiruokaa makaronilaatikko ja tykkäät ponista ja sitten sä tykkäät pomerasta. Ei me olla ennustajia tai selvänäkijöitä tai mitään. Siis, jos menette toivomaan, niin toivokaa sitten jotain, eikä sillä lailla, että soitetaan hyvää. Tai jos ne ei yhdessä, niin antakaa jotain. Soita vaikka Avisiita, sen tyylistä. Okei, hyvä, heti Avis. Progressive House, esimerkiksi Poppis Progressive House, okei. Mutta kuitenkin tällaista niin kuin saa vähän rajattua sitä, että minkälaista pitää olla. Okei, sit soitat vaikka Avisiita, tai sitten Swedish House Mafia, tai Animalsin, tai jotain tämän tyylistä. Kyllä se varmaan aika hyvin uppoo sitten. Mutta annetaan vähän rajataan, että mitä halutaan, niin sitten työ helpottuu paljon, että tiedetään vähän, että mistä päin lähdetään hakemaan. Okei, olisikohan tohon asiaan vielä jotain lisättävää? No sitten voidaan ottaa tähän vielä yksi asiakasporukka. Tai ei niinkään, tai okei, jaetaan nyt niinku tää yleisö kautta asiakkaat niinku kahtia. Eli eri-ikäiset ihmiset. Eli on nuoret ja sit on vanhat. Ja sitten totta kai vanhoilla on soita poperaa, soita ysäri, soita kasari, soita joo. Ja sitten nuorilla on taas, että soita Cheekki. No se Cheekki on kyllä yllättävä, että se toimii molempiin. Se toimii sekä vanhoille että nuorille. Se toimii, mä en tiedä mitä se jätkä on pistänyt Suomen pohjavesiin, en mä tiedä. Mutta siis se, että totta kai kaikkea ei voi miellyttää samaan aikaan, niin kuin mä sanoin aikaisemmin. Että jos sä soitat sitä nuorten musiikkia, tavallaan on nuorten musiikkia, mutta siis sellaista niin kuin Animalsia ja Tsunamia ja Tunstaa ja tällaisia biisejä, niin sitten ne vanhat, että ei soita jotain musiikkia, niin kuin semmoista mitä voi tanssia, eikä tämmöistä teknoa. Okei, joo, sit soitat sitten, siis okei, joku Eurodancekin, niin vähän helpompaa tanssia.
On. No selkeämpi bassolinja, selkeämpi jotenkin. Niin sit soitat sitä, tai sitten soitat rockia, tai suomalaista, tai jotain tämmöstä. Niin sitten nuoret alkaa niinku, hei, sä nyt välletään uutta, että palat tälle vuosikymmenelle. Sille, juu. Siis sinä et ole yksin tässä baarissa, ettekä te nuoret ole yksin tässä baarissa. Jos asia olisi näin yksinkertainen, että te olisitte vaan täällä, te ikähaarukka 18-22, okei. Helppo homma. Sitten soitetaan sellaista musiikkia. Mutta koska jos ollaan baarissa, niin siellä yleensä ikähaarukka on 18-60. Eli siihen mahtuu tosi paljon enemmän musiikkia. Totta kai on nuoria, jotka tykkää tanssia ysäriä ja jotka tykkää ysäristä, totta kai. Se on hienoa. Ja sitten taas on vanhempaa porukkaa, jotka pystyy myös ja dikkailemaan just sitä uudesta musiikista, jotka pystyy jotain animalsiakin, esimerkiksi tamppaan siellä nuorten seassa, niin se on hienoa. Siis näin se homman pitää olla. Ei se, että onko se musiikki uutta vai onko se vanhaa, niin se ei saisi vaikuttaa siihen. Mutta totta kai se vaikuttaa. Mutta se ei saisi vaikuttaa siihen, että senkin on huomannut joskus, että jos sä soitat vanhan biisin, joka on ollut ennen ihan helvetillinen leka. Anteeksi, siis ollut hyvä biisi. Ja on edelleen, mutta se on vähän vanhempi. Esimerkiksi Aavisin leveydessä. Kauan sitä nyt on. En tiedä. Mutta sitten kun se oli pinnalla, pistit soimaan, niin koko baari lähti niinku valuun sitä lattiin. Ja nykyään kun soitat, niin tyyliin porukka lähtee tuliin pois. Fucking kolja. Että jotenkin se, että kun se on, jos ei se ole enää pinnalla, niin sit se ei ole enää niin hyvä. Tai hyvä juttu. Joskus toimii, joskus ei. Mutta sekin vaikuttaa aika paljon, että onko se useampana. Ja se, että sitä mitä mä tässä koitan hakea tässä, että jos siellä soi nyt ysäriä muutama biisi, niin ei se tee enää ilta siihen kuole. Jos on nuorempaa porukkaa, niin ei se ilta siihen kuole. Ei tehdä iltamia kukaan sitten. Ei, 5 biisiä tulee ysäriä, ei me kestä. Come on! Siis siitä tulee, nuoren musiikkia tulee, uudempaa musiikkia tulee. Totta kai tulee uudempaa musiikkia. Jos otetaan vain finhitsiä, niin sitten tulee, ei soitan jotain. Joo, kyllä. Tulee. Kaikille koitetaan, pyritään soittamaan musiikkia. Ja sitten näe, että soitan välillä rockia ja tällaista. Okei. Soitetaan pari biisiä rockia. Okei, toimii. Mut sitten kun soitat pari biisiä rockia, haluat soittaa taas jotain energy-humppaa tai sitten jotain konemusaa, niin sitten, että hei, soita tuolla vähän rockia. Hei, mä soitin just rockia, niin mä palvelen näitä muita asiakkaita. En mä voi koko ajan soittaa teille musiikkia. Eli ei olla liian ahneita ja niin sanotusti omita sitä deitä, että hei, soita. Joo, koska ei siitä niinku tuu mitään, koska kaikille pyritään soittamaan. Se on aina mun motto ollut, että koirataan skaalata vähän sitä yleisöä, että mitä siellä on, okei, joo, vois soittaa vähän ysäriä, noin. Okei, pääasiassa käy nuoria ihmisiä, okei, sitä soitetaan, totta kai nuorilla soitetaan enemmän musiikkia, okei, sitä animalsia ja näitä drumstaa ja poliisita ja mitä ikinä. Niin sitä totta kai tulee vähän enemmän soittaa, okei. Ja sitten kaikki cheekit ja sinisavotaarit ja kaikki se on ihan sama kanssa. Niin totta kai, se mikä on se pääryhmä siellä, niin tai se ikäryhmä, niin soitetaan enemmän sen tyylistä musiikkia. Ja sitten vanhemmat koittaisi niin sanotusti vaan, että okei, on tääkin hyvä biisi, joo, että ei tää nyt ole ihan ysäriä tai tälleen, että kyllä tääkin on hyvä. Niin sitten olisi kaikilla kiva. Eikä se olisi, niin, peskitään, niin. Mutta ei mitään. Tässä on muutama listaus erilaisista asiakkaista baareissa ja pistäkää
kommenttialueelle. Pistäkää kommentteihin lisää tyyppejä, minkälaisia olette keikolla tavannut. Ja kommentoikaa ylipäänsä video. Muistakaa tykkäillä ja olette perillä Day Channel Finlandin videoista. Minä olen kuitenkin vielä kerran meikäläinen Day Vili ja ensi video, se on moro! Day Vili vielä tässä morjesta. Muistakaa tosiaan kommentoida tohon alas video ja muistakaa tilata Day Channel Finland, niin ootte perillä tulevistakin videoista. Se on moro!